Siunatut ihmiset, Herra Jehova on puhunut kanssani. Herra, Isä Jumala, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Isä on puhunut kanssani tänään tässä keskustelussa, joka tapahtui toissa yönä. Herra kaikkivaltias Jumala, välittömästi, kun makasin siellä, meinasin nukahtaa, sit yhtäkkiä hän näytti minulle Herran kaksi profeettaa sitovan kenkiään, sitovan valkoisia kenkiä parantumiskokousta varten. Ja sitten sidoin kenkiä, niitä valkoisia kenkiä, parantumiskokousta varten. Kun toisen vasemman jalan, ja sitten sidoin ne kengät. Sitten hän näytti minulle toisen jalan, ja sitten siitäkin sidoin. Ja ne valkoiset kengät, olin pukeutunut valkoiseen parantumiskokousta varten. Ja ne olivat superloistelijan kirkkaat. Ne hohtivat ja loistivat kirkkautta ja peittäen koko alueen minun kenkäni, kun sidoin niitä mennäkseni parantumiskokoukseen, Menengai neloseen, Nakuru Menengai neloseen, super mega loistelijaseen, grand historialliseen, ennen näkemättömään Herran parantumiskokoukseen. Ja ne kengät, joita sidoin kiinni, ne olivat valtavan suuret. Minun kenkäni olivat valtavan suuret. Olin myös itse valtavan suuri. Edessäni noin metrin tai alle metrin minusta. Kun meinasin nukahtaa tällä tavoin, meinasin nukahtaa sitten näin. Olin kiireinen sitoessani kenkiä kiinni. Aloitin vasemmasta niitä valkoisia kenkiä. Olin pukeutunut valkoisiin vaatteisiin parantumiskokousta varten. Ja kun sidoin kenkiä vasemmassa jalassa, kun valmistelin menoa parantumiskokoukseen, se kirkkauden loiste oli uskomaton. Se loisti ja hohti, ja se kenkä oli valtavan suuri, ja olin itsekin valtavan suuri, kun sidoin niitä kenkiä. Ja se kirkkauden säteily, se loisti joka puolessa kengistäni. Ja sitten aloin myöskin sitomaan sitä oikeaa kenkää oikeassa jalassa, jotta olisin mennyt parantumiskokoukseen. Ja se säteily niistä kengistä, valtavan suurista kengistä, se säteily peitti valtavan suuren alueen. Sitten toisessa valtavassa unessa myöskin Herra näytti minulle, että otin ne kaksi valkoista kenkää ja pitelin niitä yhdessä kädessä. Ja ne olivat loistelijan kirkkaat. Ne säteilivät pitkälle alueelle, kun pitelin niitä käsissäni. Ne loistelijan kirkkaat kengät Herran. Joten Herra sanoo, että se parantumiskokous on valmis. Hänen profeettaansa valmistautuvat lähtemään ulos. Se tulee olemaan superhistoriallista, historiallinen parantumiskokous. Ja tiedän, että monia ihmisiä tulevat ympäri Kenian maan. Se populaatio Nakurussa tulee olemaan ihan kontrolloimaton. Se tulee olemaan historiallisin kokous ikinä. Ja populaatio myöskin ulkomailta. Joten Herra sanoo, katso, hänen palvelijansa ovat valmiit lähtemään Nakuruun palvelemaan Herraa Jehovaa. Tämä on tosi voimallista aikaa, siunatut ihmiset. Ja sitten seuraavassa osassa tätä keskustelua Herra nyt näytti minulle Menengai 4 Nakurun kentän ja sen valtavan parantumisvoitelun, joka iskeytyy siihen kenttään, kun kävelen sinne kentälle. Ja se kenttä oli niin valtavan suuri, yli 110 ekkeriä. Mutta se, miten Herra esitteli sen, on ihan uskomatonta.
aivan kuin hän sanoisi 100 ekkeriä. Mutta ajattelen, että se olisi ollut suurempi siinä unessa. Sitten hän näyttää minulle sen valtavan Herran parantumisvoitelun, kun vain kävelin sinne sisään. Kun nämä kaksi Jahven profeettaa vain kävelivät sinne kokoukseen, he kävelivät itse Jahven isän Jumalan kanssa. Ei ihmekään, että hän näytti minulle ne valkoiset, valtavan suuret kengät, mitä olin pukeutunut, joka loistivat kirkkautta. Herra sanoo, että kun kävelen tuohon kokoukseen, niin kävelen yhdessä isän Jumalan kanssa. Se tulee olemaan suurin voimallinen pyhin kaos, mitä on koskaan nähty. Rammat nousevat ylös joka suunnalta ja sokeasilmät avautuvat. Kuurot, korvat avautuvat joka puolella, mykät puhuvat joka puolella, syöpäkasvaimet häviävät, selkärangan ongelmat parantuvat, murtuneet polvet joka puolella, ne kaikki sisäelimet, maksat, munuaiset, sydänongelmat paranevat, kaikki verisairaudet, haavaumat, lepra puhdistuu, kaikki sairaudet auringon alla tulevat parantumaan, ne tulevat tottelemaan Jeesuksen verta, tämä tulee olemaan historiallisin. Voitte kuvitella, kuinka Herra odottaa, että hän pääsee lähtemään sinne kokoukseen parantamaan ihmisensä. Tämä on se keskustelu, joka on meneillään tässä 2 vuoden jälkeen. Minun sanoni, hän on pidätellyt minua. Ja nyt vihdoinkin Herra sanoo näissä unissa, että hän tulee vapauttamaan hänen 2 profeettaansa. Ja se tulee olemaan uskomattoman historiallista. Aivan uskomattoman historiallista. Tämä on se, mitä Herra sanoo. Tämä on tosi peljättävä aikaa seurakunnan historiassa. Messias on tulossa. Raamatun sanansaattajat nyt kävelevät maailmassa, ja heidän palveluksensa on tyrmistyttävää ja peljättävää. Kuningas on tulossa. Ilman pyhyyttä ei kukaan ole näkevä Herraa. Tehkää parannus ja vastaanottakaa Jeesus uudestaan. Herra on näyttänyt minulle sen, kuinka hän oikein odottaa vapauttaakseen hänen palvelijansa sinne Menenkaen 4 super mega valtavaan grand historialliseen loisteliaiseen ennen näkemättömään parantumiskokoukseen, joka tulee tapahtumaan. Se tulee olemaan uskomatonta, jopa ihmisten määrä, jotka tulevat ympäri joka puolelta. Ja olen peittänyt kaikki Jeesuksen verellä. Olen rukoillut turvallisuutenne puolesta. Tämä on sokeraava aikaa seurakunnan historiassa. Se, mitä Herra tulee tekemään Kenian maassa, se tulee shokeraamaan koko seurakuntaa globaalisti. Messias on tulossa. He, joilla on korvat, valmistautukoot. Kaikki, mitä voitte tehdä, niin tehkää parannus, ottakaa kaste. Pitäkää huolta, että kastatte ihmiset, kun he tekevät parannusta, jotta he voivat ilmestyä Herran eteen. Tämä tulee olemaan grand, superloistelijan mega. Superhistoriallinen Messias on tulossa. Kiitos.